Ruokarekka tai muussa sellaisessa pop-up-tapahtumassa opiskelijat pääsevät hyödyntämään teoriassa oppimaansa käytännössä sekä hiomaan ammatissaan tarvittavia taitoja. Sillä koulutyötähän voi tehdä monin tavoin, monenlaisessa yhteisössä ja paljon muuallakin kuin koulussa. Ruokarekkojen avulla voidaan järjestää yhteisöllisyyttä korostavia tapahtumia myös koulun ulkopuolella, kuten silakkamarkkinat, pop-up-ravintolapäiviä, erilaisia kahvilapalveluja ja catering-tapahtumia. Ruokarekka avaa ovet rajattomaan luokkahuoneeseen, joka tarjoaa välineen aktiiviseen oppimiseen. Osallistava ja toiminnallinen oppiminen parantaa opiskelijoiden motivaatiota. Ruokarekka toimii siis käden, työn, älyn ja taiteen työpajana. Tieto- ja viestintätekniikkaa voidaan hyödyntää erilaisten sovelluksien kautta sekä myös tapahtumien markkinoinnissa sosiaalisessa mediassa. Ruokarekassa opiskelijoilla on myös mahdollisuus harjoitella sekä asiakaspalveluun että myös ruoan valmistukseen liittyviä ammattitaitovaatimuksia. Ruokarekan monipuolisessa toiminnassa korostuvat viestintä- ja vuorovaikutustoiminta sekä myös yrittäjyys ja työelämässä tarvittava osaaminen.